Tämä on Arola, katselee taustalle, Aurolalla on tilaa, mutta menettää tasapainonsa ja menettää samalla pallon. Tenhonen iskee vastaan ja nyt sattuu keskialueella. Sattuu niin, että tästä tulee Eräviikingeille rangaistus. Ihan tarkkaan en nyt näe, että mihin osuu ja mitä osuu. Tulee ikään kuin vähän tuon tilanteen ulkopuolelta, mutta Arola on pelaaja, joka makaa tällä hetkellä kentän pinnassa. Saman tien siellä käsi nousee pystyyn, joten tämä kyllä huomataan. Hieman kyynärpää osuu Arolaan kasvalle. Taitaa olla Kerolan kyynärpää. Näyttää.